riippuen siitä, mistä katsotaan, että vähitellen, että onhan siitä Rooman klubi muistutellut jo. No kyllä, mutta siis on eri asia, selvästi on nähtävissä, että on eri asia se, että joku klubi muistuttelee. Mutta jos ajatellaan Yhdysvaltojakin, niin sen jälkeen kun hirmumyrsky iski New Orleansiin, niin alettiin niin kuin ymmärtää, että tätä se konkreettisimmillaan sitten on. Ja tietysti nyt esimerkiksi Tyynenmeren saarivaltiot taistelevat olemassaolostaan, koska jos merenpinta lähtee nousemaan, niin ne hukkuu mereen ne kokonaiset valtiot siellä. Että kyllä tämä on niin kuin konkretisoitumassa todella kouriin tuntuvalla tavalla.